keksin uuden pelin, mistä mä olisin tehdä video. Se on tämmönen. Joo, mut Spinkkublokk. Se tulee mun esille, kun mäkin oon vähän tekki. Niin mun pitää vähän... Hei kato, täällä on numero, No niin, ja sit mä teen tällen. 12. Onko meillä mennyt oikein? Tää on 9. 7. Katsotaan, menikö meidän arvaukset oikein. Vai pitääkö lähteä? No te kustutaan, kun mä saan puolella niillä. Sitten tarvittiin 12 ja 8. Eli nämä 3. Tää tulee aika paljon money. Mulla on 500. Tulee Mä voisin isontaa allasta. näin. Ja siihen me tarvitaan nyt C:stä 1 kappale. Joo. Näin. Silloin isona antaan. Ois pitänyt saada sinne. Joo, niin mä voin lisää antaa. Jos mä nyt poistaa mun kaikkien. 1 C. Ja se tulee ylempään. Noin. Sitten me tarvitaan 1 G. Ja H. Sun pitäisi olla. Se penkula, millä käännetään. Tämä on G. Se on tänne. Ja otetaan se nyt sitten reikään. Kuppas pitää sitä näin. Pystyssä. Noin. Ja tää näkee tätä pystyssä. Mä saan mennä tähän sitten niinku omalla. Omalla tätä. Noin. Sitten me tarvitaan toinen G. Näin. Sitten me tarvitaan 12. Ja G. Näin. Näin. Niin. Noniin, kato! No kolmoskohtakin se nukkukohtaissa. 17. Sitten me tarvitaan, onko tää 7? Onko siellä toisessa päässä 7? Tarra. Tässä lukee tämmönen pyöreä tarra. Tommonen. Ei kun 7 oli tuo. Eli 7 on tuo. Niin, mitenkä? Nyt minä en näin. Tämä on näin. Sitten me tarvitaan 11. Näin. Näin. Sitten me tarvitaan
tarvitaan 6D:tä, 6L. Pitäisikö mun tässä välissä käydä tekee se ruoka? Niin tässä voi mennä nimittäin toki. Koska kun minä yrittää. Anna olla tossa. Laura, Sattu ei sitten astu näitten päälle. Laura, voiko tulla Laura? Kuulitko? Tähän, joo. Mitä? Ja mä tuun. Mut, niin voiko sä tulla? Laura, koska mä haluaisin, että sä tulet mun altaaseen. Oikeesti mulla on aika hyvä, mulla saa paljon rahaa. Saanko mä tulla? Sopii koittaa aikana sä tulet mun omaan ja sinne mä tulen sun omaan. Mitä? Niin moi. Niin, joo.